3, 2, 1, käy. Massa tässä hei! Tänään Harjavallassa, mikä vitun osoite onkaan, ei mitään väliä, mua ei kiinnosta. Täällä on ollut tosi jännä tapahtuma. Täällä on ollut ambulanssi. No ei tää muuta ollut, mutta ei se mitään haittaa. Tää tapahtui jotain. Siellä oli mies ja nainen. En tiedä mitä tapahtui. Muija lähti sairaalaan. Porin sairaalaan. Katsellaan viikon päästä. Ei kuulu mitään. Siellä on saatana pitkät jonotuslistat. Sitä en ole sentään 2 potilasta. Lääkärillä täytyy olla kahvitauot. Hoidetaan hoitajia. Jos tietää mitä mä tarkoitan. Vähän sillai. Jee. Mutta ei tässä mitään. Me ei tiedä mitä muuta täällä on tapahtunut. Onko siellä ollut tappelu? Onko kaikki ollut ihan vitun seisillä niinku vai onko joku vähän heittänyt lerva tai joku vähän niinku oho tuikkasi vähän huuleen. Mutta ei se mitään. Massa raportoi myöhemmin kun tiedetään enemmän asioita. Lippu korkealla ja ilotulitusta.